Mene. Viisi. Kaksataa. Vaseri plus. Sata. Oikeeri miinus pitkä. 7. Vaseneri 4. Vaseri miinus. 3. Oikein nopei pitkä kirraa vähän. 3. Vaseri sisältä 6. Lyppy 8. Lyhyt vaseri miinus. 8. Oikee K sisältä. Jatkuu vasen eri. 180. Nyppy 6. Lyhyt vasen K. 5. Liukka ulos. No, huomi oikein nopee. 120. Varo risteys vasen hidas. 130. Sikaani vasen oikein nopee. 5. Nyppy hyppää 6. Pikkunyppy 4 oikein hidas. 4 oikein hidas. 5. Oikein nopee pitkä kivi sisällä. Vähän vasen. Vähän oikee. Lyhyt vasen K 3. Vähän oikee 4. Vasen eri miinus. Jatkuu oikee ripus jäälle. 8. Vasen nopee. Lopussa sisältä. Oikee K. 5. Vasen hidas. Oikee täys pitkä. 120 ylös. Pikkunyppy vaseri plus 6. Nyppy oikein helppo. 5 ylös. Lyhyt oikein eri plus 4. Huomio nyppy 4 oikein nopee. Varo kirraa hitaaksi. Jatkuu vasen hidas. 4. Vasen hidas. 4 ylös. Lyhyt oikein eri. Jatkuu nyppy oikeelle 6. Oikee eri plus yli 8. Varo, pikku nyppy 2. Hämää oikee hidas. 6 alas. Lyhyt vasen eri miinus. 100. Oikee helppo. 180 alas. Huomio näkyy, vasen nopee. 170. Liukka olosta. On saatana liukka. Hui helvi. Oikein helppo sisältä yli. 120. Lyhyt vasen täysmenus 160. Huomio. Oikein nopee näkyy. 4. Oikein eri miinus. 5. Vasen K sisältä menee. 150. Kivi nyppy jatkuu vasen helppo. 8. Oikee eri plus kirraa vähän lopussa. Jatkuu. Vasen eri plus. 8. Pikku nyppy 3 huomio vasen nopee. 6. Pikku nyppy oikee K. 4. Vasen eri pysy. 4. Oikee eri miinus pitkä aukee. Oikee eri miinus pitkä aukee. 110 alas. Vasen eri plus pitkä. Pikku nyppy 140 alas. Huomio vasen K. 100.
Pikku nyppy jatkuu vähän oikein. Kolme, varo, risteys, vasen, hidas, liukas jarru. 240. Oikein täys minut sisältä, 140. Se innoittava tie. Oh. Lyhyt vasen 8, merkki, vasen helppo sisältä, pysy, kirraa päälle. Jatkuu risteys oikein hidas pyöreen. 4. Vasen eri, 5. Nyppy 4 alas, huomio vasen hidas. 4. Varo, oikein hidas, tosi kapea silta. Lyhyt oikein täys, 8. Risteys oikein nopea jouhee. Lyhyt vasen täys 100. Nyppy täys 100. Pikku nyppy täys 140. Nyppy vähän vasemmalle 5, vasen helppo tarkka. Vähän vasemmalle 5, vasen helppo tarkka. 5. Nyppy jatkuu oikein helppo. Nyppy 100. Muista, vasen eri plus pitkä, pitkä lopussa sisältä yli. 6. Nyppy oikein eri plus. Pitkä, pitkä, pitkä. Lopussa sisältä, alas 7. Varo. Vasen nopee, pitkä, pitkä, aukee. 4. Lyhyt vasen eri 5. Oikein eri plus. Jatkuu nyppy oikein täys 100. Lyhyt vasen eri plus 4. Huomio risteys oikein hidas jouhee. 8. Oikein eri pitkän pitkä. 7. Vähän oikein varo kirraa hitaaksi. 3. Oikein K jatkuu vasen eri. 4. Vasen eri, varo kirraa levikkeellä nopeeksi, jatkuu pitkänä. Jatkuu oikein nopee, 4. Lyhyt vasen täys 5. Lyhyt oikein K, 4. Vasen eri plus 4. Lyhyt oikein eri, 7. Lyhyt vasen helppo, 100. Varo, nypyllä oikein nopee sisältä. Vasen K. 6. Lyhyt oikein eri 4, varo oikein hidas. 6. Pikku nyppy vasenta 3 alas. Varo hämä oikein tosi hidas kapee. Jatkuu. Oikein eri 3. Vasen tosi hidas, pitkän pitkä kirraa vähän. 6 alas. Oikein hidas. 4. Pikku nyppy oikein hidas. Nyppy 4. Pikku nyppy 2 varo vasen hidas. 4. Rytky. Oikein K sisällä yli. Lyhyt vasen helppo 130. Huomio risteys vasen hidas. Oikein täys 160. Pikkunyppy täys 180. Pikkunyppy täys 170. Nyppy täys 150 alas. Huomio oikein eri plus pitkä jatkuu oikein eri miinus. 4. Varo vasen hidas pitkä. 6. Vähän oikee. Jatkuu. Nyt oikee eri pitkä, pitkä, pitkä. Ylös, lopussa aukee. Nyt jatkuu vasen eri. 5. Oikee helppo tarkka. 7. Pikku nyppy 8. Päällä vasen K. 7.
Kakkosen helppo. Nyppy 5. Oikee täys miinus 8. Pikku nyppy 3 lyhyt, vasen eri plus. 130 ylös. Nyppy jatkuu oikee helppo, tarkka sisältä yli. 6. Oikee eri plus. Jatkuu oikee eri. 7 ylös. Oikee eri miinus. 7. Vasen eri plus sisältä menee. Nyppy täys 100. Nyppy vasen eri pitkä kirraa lopussa vähän. 7. Pikku nyppy jatkuu oikee eri. Kirraa lopussa eri miinus. 8. Nyppy täys 150 ylös. Nyppy jatkuu oikee eri plus. 140 ylös. Vasen täys miinus, 130. Vasen helppo tarkka pysy. Oikein täys miinus, 140. Tornilla lyhyt, vasen helppo tarkka, 100. Pitkä nyppy täys, 210 alas. Nyppy 8, oikein eri plus, pitkä pysy. 6 alas. Vasen eri plus yli, 100 alas. Huomio. Vasen eri miinus, 5. Oikein eri pitkä, kirra alhaalla vähän. Nyppy täys. Jatkuu nyppy täys 150. Nyppy täys 8, pikku nyppy 100 alas, oikein eri plus. 190. Pikku nyppy 8 nypyltä, vasen helppo pitkä yli. 8. Vasen helppo kapee, 140. Pikku nyppy jatkuu, nyppy 170. Pikku nyppy lyhyt oikein täys miinus, 240. Pikku nyppy 100. Pikku nyppy vähän vasen 120. Nyppy vasen laita 8 alas, vasen eri plus. 6, varo. Oikee K kiree. 140 ylös. Nyppy vasenlaita 6. Oikee eri plus. 5. Oikee eri plus pysy. Jatkuu vasen eri plus. 7 ylös. Oikee eri plus sisältä. 6. Tosi pitkä nyppy täys. 210 alas. Ehkä liukas jarru. Huomio, oikee eri plus pitkä. 5. Vasen eri plus, pitkä. Pikku nyppy 120. Pikku nyppy 130 alas, huomio, oikee K. Loima alku. Jatkuu. Varo vasen nopee pitkä, kirraa vähän. 2. Risteys vasen hidas. 100. Pikkunyppy täys 100. Oikee eri plus pysy. Vasen eri plus pitkä. 6. Pikkunyppy 8. Oikee eri pitkä aukee. 8. Nyppy 120, huomio risteys, vasen hidas, kapee. Pikku nyppy 6. Vähän vasen oikee eri miinus. 5. Vasen oikee K2.
lyhyt vasen K, iso sumppu. 7 suoraksi. Lyhyt oikee eri 8. Huomio, lyhyt vasen nopee kivi sisällä. Oikee K. Nyppy 6. Vähän vasen kivi urassa, lyhyt oikee K. Vasen nopee, varoi sumppu. 3. Vasen helppo 4. Nyppy oikealta 5. Pikku nyppy 2, oikee K. 3 alas. Vasen eri pitkä, 4 alas. Varo, oikee K lopussa kapee. Nyppy täys 5. Nyppy täys 6. Notko 130. Ja maali. Vittu, mikä pätkä. Eihän tommoista yrkkää ole ennen ollut, hei. Hyvä, hyvä. Saatiin ne valot säädettyä kohdalle, niin kun sitä yrkkää päälle.